Tämä on se idea, mitä mä näkisin tuon verhon laitettavan paikoilleen sitten aikuisten oikeasti. Katsotaanpa sitä vähän kauempaa. Voilà. Ja sitten ehkä vähän lähempänä tuolta ylhäältä. Mutta siihen tulisi tällainen teatterisirkustyyppinen juttu. Nyt se on pelkästään tuollaisen nippusiteellä äkkiseltään siihen laitettu. Mutta lopulta siihen voisi laittaa vaikka jonkun niinku, periaatteessa niinku rusetkin mustaa samettiin.